Moikka, mä oon Jiri ja mulla on ilo jakaa tänä torstaina Porin lääkirastoyhdistyksen kirjavinkki kautta kirja-arvostelu. Ja mä oon valinnut nyt sellaisen kirjan, joka tulee oikeastaan aina ensimmäisenä mieleen, jos pitää kertoa jostain kirjasta. Mä en oo kauheasti kirjavinkkausta oikeastaan tehnyt suoraan kavereille tai oikeastaan missään muuallakaan. Mutta jos pitäisi joku yksi tietty kirja nimetä, niin tämä tulee aina mieleen. Ja tämä on oikeastaan sellainen, että mä olen useampaan otteeseen tämän lukenut. Aina siinä on jotain erilaista, mutta aina se kuitenkin jättää semmoisen pysyvän vaikutuksen ja laittaa miettimään erilaisia asioita. Kyseessä on siis ei enempää eikä vähempää kuin Tove Janssonin Muumilakson marraskuu. Ja mä oon lukenut tämän useampaan kertaan suomeksi ja sitten useampaan kertaan alkuperäiskielellä eli ruotsiksi. Ja tää on viimeinen kirja tästä Muumi-kirjasarjasta, jonka Jansson on julkaissut. Tämä kyseinen kirja on vuodelta 70. Ja tämä on, tämä mikä mun käsissä on nyt, niin tämä on 13. painos jo tästä kirjasta. Tämä on Ysäriltä, joten senkin jälkeen on vielä lukuisia uusia painoksia varmasti tullut. Tästä jotenkin huomaa selkeästi, että tämä ei ole niin paljon ehkä lapsille suunnattu tai nuoremmille lukijoille. Ja kyllä mä oon sitäkin kuullut, että alun perin niin kuin muumikirjat ei olisi ehkä niin vahvasti lapsille suunnattuja. Tai ainakin ne on sellaisia, että niitä pystyy helposti lukemaan ihan minkä ikäiset lukijat vaan. Tämä on todella erilainen verrattuna muihin muumikirjasarjan kirjoihin, koska tässä tarina lähtee siitä, että muumin perhe on poistunut muumitalosta ja sitten tämä muumitalo alkaa asuttamaan muut ihmiset, jotka Muumilaaksossa aikaa viettävät ja alkavat tekemään muumitalossa sitten vähän oman näköistänsä. Tässä kyseisessä kirjassahan ei kuvata, tai tässä kirjassa ei ole niin kuin näitä tätä muun perhettä lainkaan mukana. Eli sitä puhutaan vaan niin kuin niin sanotusti menneessä aikamuodossa ja niin edespäin. Ja tässä on vielä ehkä niin kuin tavallistakin enemmän filosofisia ajatuksia mukana. Ja se, mikä tässä kirjassa laittaa yleensä miettimään mua, niin on se, että jotenkin semmoinen niin kuin muutos ja erilaisiin niin kuin muuttuviin tilanteisiin sopeutuminen ja oikeastaan niin kuin toisten ihmisen välinen solidaarisuus, myötätunto ja ystävyys. Nämä on tämmöisiä teemoja mun mielestä, mitkä hyvin paistaa tästä läpi vielä tavallistakin enemmän. Ja koska se tunnelma tässä kirjassa on niin erilainen, koska sitä muun perhettä ei ole tässä, niin se on välillä niin kuin haikea, mutta sitten kuitenkin niin kuin kaiken keskellä ihmiset saa edelleen turvaa toisistaan ja tukea toisistaan. Mun mielestä tämä kannattaa ehdottomasti lukea, ja tämä on vaan mainiosti ajoitettu niin kuin viimeiseksi Muumi-sarjan kirjaksi mun mielestä. Joku voisi sanoa, että se on lohduttomuuttakin myös mukana ja semmoista ehkä niin kuin tietynlaista irtipäästämistä, mutta ehkä se kuuluu asiaan. Ja sattumoisin, ei varmaan niin sattumalta kyseessä ole marraskuu. Loppuvuotta kohden mennään tässä koko ajan. Tänäkin vuonna. Mutta joo, mulla on tällainen kirjavinkki. Kannattaa ottaa luku jossain vaiheessa.
jos et ole vielä lukenut. Ja sitten vielä, jos sitä lukee eri kieliversioilla, niin siitä ehkä löytyy sellaista erilaista syvyyttä aina tietenkin, niin kuin yleensä asiaan kuuluu. Tämmöinen vinkki mulla. Moikka!